No niin, nyt on kesä. Paula-Liinan tässä. Toukokuun 17. Nyt ollaan samoilla paikoilla, kun oltiin Pilikki ihan hetki sitten, niin nyt on tämä tilanne. Nyt on katiskojen koku. Ja jos vähän heitteles virveliä, niin virvelit on kiinni. Pieni hauki täytyy päästä pois. Eilen pikkukaloja. Onhan siellä hauki. Vaude. Voi mikä. Siellä on kaksi. Niinpä. Siellä on kaksi haukea. Voi ei. Onks meille yhtään ämpäriä tässä? Se on saalista saatu. On se pieni vähän tuo toinen hauki, mutta kun se nyt siellä on. Noin pienet tietysti vois päästä poiskin. Et sä noita pikku. En mä, kun siellä on muutama isompi ahven. Ja siinä hauessahan on jo ihan syömistä. Jep. Lammilla ollaan. Taikka olen. Osmankäämin turilaat siellä. Meillä on katiska tässä, niin katsotaan onko siellä mitään. Pitäisi olla noita ruutanoita joskus ennen vanhaa ollut, mutta saa nähdä. Tiedä missä se katiska on, kun ei ole merkkiä. Ja se jostain löytyy. Erikoinen kala. Ihan tummanpunaiset kidukset. En tiedä onko tässä verta. On tässä verta. Verta on, verta on. No. Liukas. Aika paljon. No niin, läpäs nyt sinne. En tiedä kyllä mitä näin tekee.
On kyllä ruutana erikoinen kala. Vaikka on suolistettu ja kaikki, niin vieläkin lihakset nykii. Hyvä kuin pannulta hyppää. Siinä sen sitkeä elämän salaisuus on. Nyt sitä on paistettuna pannulla. Se on lakannut hyppimästä. Sitten savustimessa on 3 kalaa. Ruutanaa siis. Ohje oli, että 100 asteeseen ja siitä sitten lasketaan, mutta kun tää on särkikala, niin täytyy pikkusen himmailla, että tulee varmasti kypsä. Että paistinpannulla se nyt on takuulla kypsä. Et ei tule mitään loisia. Semmonen. No niin, siinä ne ruutanat on sitten savustettuna ja sitten paistetut on jo syötynä, eli lahnaltahan se maistuu esiin. Mutta ei maistunut muuta, mutta ei nyt mikään lempikala ole tämä, mutta pitihän kokeilla. Katiskalla tulee nyt ruutanoita. Ne painaa semmoisen, 700 grammaa oli se suurin tästä porukasta. Että kalastus jatkuu. Voi. Tänään ei ollut minun päivä. Ihan minä itse ajoin autolla ylittä. Semmonen tuli. Meni noin muoviosatkin rikki, että ei tullut enää tästä kalua. Hyvää kesäpäivää. Hyvää kesäpäivää kaikille.